Mä olen Matilda Gustafsson, 21-vuotias turkulainen. Mulla on aivovamma ja se todettiin vuonna 2016. No mä pelasin jääkiekkoa TPS:ssä tytöissä, pojissa ja naisissa ja mä pääsin jo 12-vuotiaana naisten joukkueeseen ja tietysti siellä oli sit paljon koko eroja ja sain siellä kaksi vakavaa aivotärähdystä ja tietysti mitä enemmän näitä iskuja tulee, niin sitä vakavemmat seuraamukset on. Sitten soitettiin äiti hakemaan mut koululta ja äiti vei mut heti sitten TYKSiin päivystykseen ja siellä sitten tutkittiin vähän, ei niin tarkasti vielä siinä vaiheessa ja lähetettiin kotiin vakava aivotärähdysdiagnoosin kanssa, ja sanottiin, että palaat takaisin, jos oireet pahenee, ja palasin siinä sitten, jos ei seuraavana päivänä, niin siitä seuraavana sitten. Kyllä mä kovasti yritin uskotella itselleni, että ei tässä niinku mitään vakavaa ole ja jääkiekkokentille palataan, mutta siinä oli sitten niinku muutaman päivän aikana ne oireet vaan paheni, että mulla ei oikea jalka enää niinku tullut silloin, kun mä pyysin, että se liikkuisi ja se alkoi tökkiä se kävely ja puhe vähän meni sekaavaksi, puuroutui. Mä en löytänyt sanoja, mulla oli muistihuono ja mä nukuin 17 tuntia putkeen, kunnes mut herätettiin ja kyllä mä huomasin se heti siitä iskusta, että nyt on jotain pahempaa. No siinä sitten, kun oireet paheni ja palasin takas TYKSiin, niin alettiin ottaa näitä magneettikuvia ja TT-kuvia. Ja niistä sitten selvisi, että kyseessä on aivovamma. Hoito eteni sillä, että mä olin aika pitkän aikaa. Mä en hirveän monta yötä viettänyt sairaalassa, mutta mä olin tosi paljon päiviä siellä ja onneksi pääsin kotiin kuitenkin yöt, mutta siinä aloitettiin sitten välittömästi kuntoutuksia, fysioterapiaa, neuropsykologia, toimintaterapiaa ja ne on siitä päivästä sitten saakka jatkunut. Hoitohenkilökunta oli tosi ihanaa ja jotenkin lämpimiä ihmisiä ja tosi hyviä muistoja niistä ja mä koen, että se on erityisen tärkeää, että tietyllä tavalla, kun puhutaan näin vaikeista ja hankalista asioista ja elämää muuttavista asioista, niin se on tosi tärkeää, että ne hoitajat ja lääkärit tekee kuitenkin jollain tavalla siitä olosta siellä turvallisen ja että on semmoinen hyvä olla. No mä olen suhtautunut aivovammaan aika semmoisella urheilijamaisella asenteella, että mä oon ottanut tämän semmoisena haasteena, että tästä selvitään ja nyt tehdään suunnitelma, että miten kehitytään ja päästään eteenpäin ja tosi motivoituneella fiiliksellä, vaikka tietysti on ollut tosi isoja haasteita hyväksyä tilanne, mutta kuten sanoin, niin se tilanne täytyy ensin hyväksyä, jotta pääsee eteenpäin. Kyllä mä sanoisin samojen asioiden kanssa painivalle ihmiselle, että ota tää semmosena challenge-tyyppisenä eli haasteena. Mä ainakin koen niin, että tää tapahtuu just mulle sen takia, koska mä olen niin vahva, että mä pystyn selviämään tästä. Ja se, että mä uskon myös, että kaikki tapahtuu jostakin syystä ja jostain tarkoituksesta. Ja jos et sitä vielä tiedä, mikä se syy on, niin ainakin se on tehnyt susta paljon vahvemman ihmisen.